Varsinaissuomalaisten vihreiden eduskuntavaaliehdokkaiden esittelyvuorossa on Tuomo Liljenbeck. Minä olen Kimmo Vilska. Kanssani studiossa on myös vihreiden puheenjohtaja Ville Niinistö. Tervetuloa, Tuomo. Kiitos. Moi, terve. Tuomo Liljenbeck, tiede, koulutus ja sivistys ovat tärkeitä asioita sinun kampanjalle. Miten olet niitä edistämässä? No, tieteen kautta. Tuetaan tiedettä, saadaan sitä kautta sitä tietoa, miten ympäristön tilaa voidaan parantaa, ja sitä kautta ympäristöteknologialla luodaan myös talouskasvua. Tämä on niin kuin se ajatus, mikä minulla on ollut kampanjassa mielessä, ja sitä haluaisin olla tekemässä myöskin eduskunnassa. Siis talouskasvu on sinänsä hyvä asia vai? On, näen kyllä talouskasvun oikein hyvän asiana. Se voidaan tehdä kestävästi ympäristöä kuormittamatta. Siihen meidän täytyy pyrkiä. Mä oon itse joskus ajatellut, että jos talouskasvu ei olisikaan tällainen mörkö, niin kuin jotkut näkee, vaan että se pitää vaan jotenkin määritellä uudelleen. Onko sulla jotain tällaista näkemystä, että mitkä ovat ne osatekijät talouskasvussa, joita pitäisi ottaa enemmän huomioon kuin nyt? Ehdottomasti. Uusiutuva energia olisi paljon kannattavampaa, jossa fossiilisista voi joutua maksamaan sen täyden hinnan, mitä niiden käyttöpolttaminen tulee maksamaan. Eli tällä hetkellä se ulkoistetaan muulle yhteiskunnalle energiantuotannossa fossiilisten haitat, terveysvaikutukset, ilmastovaikutukset. Ne pitäisi huomioida siinä hinnassa, jonka jälkeen uusiutuvat tulisi olemaan huomattavasti halvempia. Se on muuten jännä, eikö se ole niin, että globaalilla tasolla fossiiliset polttoaineet saa melkein jotain 100 kertaa enemmän tukea kuin uusiutuva energia, että jos puhutaan uusiutuvaa, niin. Yhteensä miljardin luokkaa, kyllä, näin on, ja siinä on mukana tietysti se fossiilisten öljytuotteiden tekominen, mutta myös se energiatuotteiden teko kyllä näin on. No, miksi tällaista vastustetaan? Niin, varmaan se vanha talous on rakentunut niin pitkälti sitten tähän fossiilisten ympärille. Siellä on olemassa kuitenkin se valmis infra, että meidän pitäisi rakentaa niin paljon kaikkea uudestaan, että se siinä varmasti monia kauhistuttaa. Mutta että mun mielestä meidän pitää rohkeasti lähteä vaan niin kuin tekemään sitä uudenlaista maailmaa, joka ei nojaudu niin paljon fossiilisiin. Että kyllä se sieltä saadaan aikaiseksi, kunhan ei vaan pelätä. Eikö se ole just Suomen edun mukaista? Eikö me tällä hetkellä laitetaan vuosittain jotain 8 miljardia euroa siihen, että me tuodaan energiaa muualta sen sijaan, että me voitaisiin tehdä se kotimaisista lähteistä täällä puhtaista uusiutuvista? Nimenomaan. Tehtäisiin vaikka uusiutuvilla tarvittaessa, kun on se uusiutuvissa se tietty ongelma sen energian varastoinnissa, niin tehtäisiin synteettistä maakaasua, eikä ostettaisi maakaasua Venäjältä niin hirveän paljon, miten nyt tehdään. Et meillä on kuitenkin maakaasuinfra hyvin olemassa, käytetään sitä vaan uusiutuvana. Eli sitä tehtäisiin muusta biomassasta vai metaania jätevesistä, riittääkö se? No siis totta kai se tulee riittämään, kun meillä on kuitenkin aurinko, joka tuottaa meille niin paljon energiaa, että ihmiskunta ei sitä vielä useita satoja vuosienkaan aikana pääse täydellisesti kuluttamaan kaikkea, mitä sieltä saadaan irti. Että se on vain teknologisesta ratkaisusta kiinni, halutaanko me panostaa niihin, kuinka paljon niitä kehitetään, että me saadaan oikeasti rakennettua tarpeeksi kapasiteettia. Se voidaan tehdä ja se on nimenomaan kestävää taloutta, kestävää talouskasvua. Sun käsitykset ydinvoimasta eivät ehkä ole niin stereotyyppisen nihilistisen kielteisiä kuin mitä vihreiltä usein odotetaan. Joo, ei ole. Ydinvoimassa on se hyvä puoli, että siinä se energian tuotantotiheys on huomattavasti parempi kuin missään muussa energiamuodossa tällä hetkellä, jolloin se säästää pinta-alaa ja siten myös luontoa ja mahdollistaa niin kuin sitä kautta suuremman biodiversiteetin. Et se on yksi hyvä puoli ydinvoimassa. Siinä on monta muuta huonoa puolta. Ja esimerkiksi Suomessa ei tällä hetkellä kyllä ydinvoima mun mielestä ole kannattavaa rakentaa sitä lisää. Nykyiset käytetään loppuun toki. Mutta ehkä jossain päin maailmaa, jossa on olemassa infra, niin sitä voi rakentaa jo lisää vähäsen maltillisesti. Rakennetaanko Olkiluoto 3 loppuun? No kyllä sen syytä on loppuun asti viedä, kun se on kerran aloitettu, ja kyllä se joskus varmasti valmistuu. Olisi ihan kiva, että maailman kallein rakennus, suunnilleen kallein rakennus, niin alkaisi myös tuottaakin niin jotain, kun se kerran on siellä. Nyt vuosikausia on ollut rakenteilla. Jotain hyötyä siitäkin, että joskus edes saataisiin. Kyllä vain. Niin, sulla on tämä panimoala jonkinlainen tällainen. Näytä sitä pulloa mullekin. Joo, toi mikä tää on? Se on tommonen Aarni-niminen olut. Kaveri lupas. Rukiinen IPA. Kyllä vain. Hyvin hieno tämmönen suomalainen pienpanimotuote. Ja kaveri lupas sitä
mulla sitten, tai ei tuota, mutta tehdä oman kampanjaoluen, joka tulee sitten tuohon käyttöön vaalitilaisuudessa, niin semmoista vähän päässään herkuttelemaan sitten, ketkä kaikki sinne paikalle tulevatkaan. Että tää on semmoinen juttu, että kyllä pienpanimoiden asema vähän pitäisi vielä parantaa ja suomalaista olutkulttuuria päästä kehittämään, että ei ehkä ihan niin tiukkapipoisia rajoituksia. Vaan. Eikö tämä olukulttuuri on muutenkin sellainen, että jos meillä pienpanimat voisi suoraan myydä asiakkaille, niin saataisiin työpaikkoja Suomeen ja sitten ihmiset oppii arvostaa laatuoluita, eikä vaan miettiä määrää. Tässä lukee hauskasti, nauti viilennettynä rasvaisin kalan tai lihan sekä Sigur Rossin kerää, että tulee musiikkivinkkejä. Kyllä, siellä on kaveri tasapainoisesti huomioinut kaikki aspektit tästä niin kuin nautinnosta. No, toisaalta se, että se on valmistettu pienpanimossa, ei sinänsä tee oluesta hyvää, ellei se ole valmistettu hyvin. Täytyy olla ammattitaitoisia tekijöitä myös. Mutta eikö se ole kiva, että Suomessa tulee tämmöistä uutta yrittäjyyttä, että tämähän on, niin kuin, tämä skene on kasvanut aika paljon ja ihmiset on just se, että parempi, että ihmisillä olisi vaikka tuet, kannustetaan veropolitiikalla siihen, että alkoholia juodaan sosiaalisissa tiloissa, ravintoloissa ja ostetaan suoraan tuottajalta, kuin se, että vaan kotona kitataan. Nimenomaan, ja sitten, että ravintoloiden aukiolo ja että muutenkin voisi olla vapaammat ja just nimenomaan tällä, että ei niin kovat hinnat, ihmiset mieluummin menee sitten ravintolaan kuin jäävät sinne kotiin ja valvottuihin olosuhteisiin. Ja saadaan työtä sinne sitten. Nimenomaan. Mutta toki alassa on myös tämmöinen kansanterveydellinen puoli, joka pitää ottaa huomioon. Miten se tehdään tavalla, joka ei sitten taas herätä tällaista närää ja vastustusta ja nyreyttä niiden ihmisten keskuudessa, joiden pitäisi ehkä vähän huomioida käyttöönsä laajuutta. Se on ihan totta, että kiristävä tai alkoholipolitiikan kiristykset kyllä laskee sitä kulutusta ja siten myös sitten kansanterveydelle koituvia haittoja ja säästää yhteiskunnan varoja. Mutta me ei loputtomasti voida kiristää niitä ruuveja, vaan ehkä kuitenkin lähdettäisiin hakemaan pikkuhiljaa sitä kulttuurillista muutosta. Sitä kautta saataisiin vähän terveempi suhtautuminen alkoholiin. Ne. Ei ihan noita skännäystä, mutta sitten sillä lailla myöskään ei demonisoitaisi alkoholia. Ja annetaan ehkä apua ihmisille, jotka se tarvii aikaisemmin. Nimenomaan just näin. Joo, no kiitos Tuomo Liljenbeck. Lisää ehdokkaita muissa jaksoissa. Minä olen Kimmo Vilska, kanssani studiossa on ollut myös Ville Niinistö.